Mä kävin juuri tosiaan sillä noin tuhannen kilometrin roadtripillä ja tota, mä ajattelin, että mä voisin ihan näin niin kuin huvikseen tehdä vähän tämmöisen erilaisen videon tänne toiselle kanavalle, missä mä vähän näytän, että mitä mulla oli tavaraa mukana, koska se minkä mä opin silloin vuosi sitten Norjan reissut, oli se, että mulla oli tavaraa aivan liian paljon mukana ja nyt mä yritin mennä kaikkeen minimillä tavaramäärällä, mitä pystyy, mutta silti mulla oli tavaraa, mitä ei tullut käytettyä. Aloitetaan täältä repusta, eli mulla oli tällä repussa kotiavaimet, totta kai nämä otin, otin sieltä jo pois. Ja mitäs muuta täältä löytyy? Täältä löytyy tämmönen boksi, eli täällä on mulla tää toinen GoPro-kamera, sitten on mun kännykän tää niinku laturi adapteri. Täällä mulla on sitten tää johto. Täällä nämä on vähän solmussa, mutta siis mulla on tää GoPro on tämmönen akkulaturi hässäkkä. Ja sen lisäksi mulla on tämmönen 10 000 mAh tota varavirtalähde niin saa ladattua aina, aina tota, tänne kanssa akkuja repussa sillä välin, kun on ajamassa. Se on ihan kätsy olla. Ja mitä muuta, mulla on täällä vähän vielä eväitä tai roskia. Oli vähän eväitä, ne tuli syötyä. Puolitraa litraa limpparia, se riittää päivään päivään oikein hyvin, koska mulla on täällä iso pullo vettä. Eli litra vettä on aina mukaan, niin niillä pärjää pitkälle. Tämä on oikein hyvä niin kauan, kunnes tulee keskipäivän paahde suoraan mustaan reppuun ja sen jälkeen että vesi lämpiää aika vauhdilla. Eli tämä on aika, aika lämmintä, niin ei ole kovin hyvä makusta, mutta vettä on hyvä olla mukana. Tuo repussa mulla ei ollut muuta, mutta sit voi siirtyä tänne tota, tämän, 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 tankkilaukun kimppuun. Mitäs mulla täällä on? Tankkilaukkuun mulla on tämmönen suoja, se on hyvä olla mukana. Mutta sen lisäksi mulla on täällä muutamat työkalut, eli multa löytyy tämmöiset tota ihan peruspihdit. Ja näissä on sitten myös tää, että voi leikata tarvittaessa jotain. Ja sen lisäksi löytyy hirtoleukapihdit. on hyvä olla, jos täytyy kääntää jotakin auki. Toiselta puolelta mulla löytyy täällä nippusiteitä. Niitä on hyvä olla, jos tippuu joku katettaa jotain. Ja, ja sitten mitä muuta, niin mulla on ihan perustyökalut. Tässä ihan muutama vaan lenkkiä vaan. Eli tässä on tota 10 lenkkiä vain, sitten on 13 lenkkiä vain ja 8 millin tota Ylsy ja räikkä. Näiden avulla saa ketju tarvittaessa ja niillä siirtoilla joka pihdellä, saan saa sen takamutterin auki. Ja jos täytyy katteet ottaa irti, niin tällä kasimillisellä ne lähtee. Eli semmonen setti mukana, noin työkalu ei onneksi tarvinnut, mutta ne on kyllä yleensä ihan hyvä olla. Täältä löytyy sitten vähän tämmösiä mukavuuksia, eli tottakai kai asiallinen lippis täytyy olla. Sen lisäksi täytyy olla hammasharja ja hammas tahnaa oikein miehinen tota. Pystyis mä näyttää tämän kameralla? Angry Birds pyyhe, ei vitsi tää on hieno, kattokaa Angry Birds pyyhe, se on hyvä olla. Ja sitten on uimasortsit. Uimasortsit on tosi, tosi mukavat. Vähän täällä on jotain irtokarkin jämiä, ne on sitten vähän vaihtovaatteita eli bokserit. Sitten tässä on yksi paita, täällä on housut. Ja nämä housut olisi voinut itse asiassa jättää kokonaan pois, koska mulla oli ne uimasortsit, niin mä käytin niitä niinku shortseina. Mä olin noin puolivälis matkaa, kun mä tajusin, että hei vitsi, täällä on 25 lämmintä, miksi ihmeessä mä otin pitkät housut mukaan, näillä ei tehnyt yhtään mitään sukat täällä on totta kai. ne on hyvä olla, jos sattuu kengät vaikka kastumaan ja sit jos sattus ole vähän vilposempi, niin mulla ei täällä vielä tämmönen pitkä paita. Yksi muovikassi täällä oli pohjalla, jos täytyy laittaa vaikka märkä tai uihkarit tonne laukkuun, jos tulee käyty uimasta jotain. Ja, tota... ja, viimeisimpänä täällä on sitten tämmönen rulla teippiä, eli tällä saa nyt korjattua melkein ihan mitä vaan. Ja nyt mä laitan laukkuun takas kaikki esineet, mitä mä en tarvinnut, eli Jesaria ei tarvinnut matkalla, sitten näitä työkaluja, niille ei tullut käyttöön, ei millekään niistä, nippusiteitä en tarvinnut, tätä muovipussia en tarvinnut, nää kollegehostia ei käyttämättä, samoita kollege kollegepaita, työkaluja löytyy lisää, ja kaikki muut tarvikkeet, mitä tuli esiteltyä, niin kaikki muut tuli käytettyä siinä matkan aikana. Eli tämän verran oli ylimääräistä tavaraa, että kyllä sen saa aika paljon roinaa kyllä ylimääräistä messiin. Eniten tilaa tulee, kun vähän miettii näitä tota, asuvalintoja, että tarviiko sinne oikeasti noin lämmintä vaatetta päälle. Mutta toki hyvä noin on olla, että jos sattuu tulee vaikka rankkasade ja noin muut vaatteet kastuu, mutta toki mä olin katsonut etukäteen, että sadetta ei pitäisi olla tiedossa. Työkalut oli tällä reissulla turhat, mutta yleensä kannattaa pitää semmoista ihan perustyökalut mukana, mutta kannattaa pitää vaan sen verran työkaluja mukana, mitä osaa käyttää tai tietää, miten ne saa aikaan. Että ei tarvitse koko työkaluvaunu vetää perässä, jos ei osaa vaikka remotorkkaista sitä mopoa, että siinä tapauksessa ne on turhat. Tärkeimmät oli varmaan nämä pihdit, että jos mulla lähtee toi sytytystulpa johto irti, siinä on ollut vähän semmoista ongelmaa, niin jos se lähtee irti, niin mä saan laitettua sen näillä takaisin. Tää oli tosiaan tämmösen mun Roadtrip laukun esittelyvideo, vähän erilaisempi video tähän väliin. Mitä tykkäsitte? Kertokaa alakerran kommenttiosiossa. Palataan asiaan.